Meillä on tässä tämmönen telttaleiri. Me ollaan nyt Aittajärvellä ja Kekkospuistossa. Niin, ollaan täällä Kekkospuistossa ja tässä on meidän perusleiri. Ollaan kaksi yötä tässä ja tehdään tästä pikkuretkiä erämaa-alueelle. Lämmintä 33 astetta oli tuossa. Tultiin autolla tätä Kuutuan tietä parhaimmillaan. Ja kyllä tässä on ihan mukavasti tarkenne farmoja huiski. Farmoja on kyllä älyttömästi. Ja se mitä haittaa, meillä on tuo rankinen mukana. Ripustetaan se tänne johonkin. Ja tarppi tuohon teltan päälle. Ja tuo aurinko porota. Juodaan tästä ensin vähän teetä ja kahvia ja syödään. Ja katsellaan sitten mitä touhutaan. Ja hieno leiripaikka tässä. Tänne laitettiin. Tuuli on, katsotte se. Ykkösvaelta ja häkissä tänne. Sinne jätetään jemmaa. Päästään vaan ruoka-aikana vapaaksi tuolta. On parempi semmoinen makoilu. Tuossa on maata tuossa. Tuo patja tuosta toi. Onko se patja siitä? Ja kyllä siinä kaksi mahtuu. Se ei kyllä varjossa ole, mutta siihen pistettiin tarppi tuohon. Tarppi viritys tuohon ja vähän tulee varjoa. Viilet. Aika viiletä. Lähdetään käymään tuolla Kolttakylässä. Kotajärvi.
Suomun kolttakenttä tässä. Snellmanin maja. Tai. Se menee tuolla ja. Eikö niin se menee tässä? Se menee sieltä. Se menee tässä. Tämä on yötön yö. Kello on 11. Käytiin uimassa tuossa joessa ja vesi oli kyllä raikasta ja aika viileitä ja kylmää. Päivän touhuja sen jälkeen. Eikö tosta pääsis saarta pitkin kävelis tosta, niin ei kyllä siinä ole. Se on kova virta tuossa. Siinä on kova virta ja on aika syvää tuossa. Joo, ei tuossa. On tuossa aika syvää. No tuosta on pakko mennä tuosta. Tuossa on sitten matalaa.
lähdetään käymään täällä Suomioen toista puolta. Eilen käytiin tuolta toista puolta, mentiin tuonne Snellmanin majalle asti ja käydään tässä kahtelemassa tätä puolta. Lämmintä riittää. Ihan on liiankin lämmin. No, täytyy vaan juoda paljon ja ottaa välillä suolaa. Siinä on hieno hiekka. Tässä onkin hienoa maisemaa tällä puolella. Noustiin tämmöiselle harjulle. Polkumutkittelu on harju selkeä tässä ja Suomojoki tossa. Ja hieno paikka tää. Vähän erilaista kuin toisella puolella. Oltakin unohtanut tämmönen sandaali siihen. Tässä ei ole vessaa. Ei näe. Komea on paikka. Suomujärvi. Tulipaikka. Hieno tää on puu. Miten se katsoo, kun kasvaa, kun lähtee? Hiekka tosta pois ja jättää sillä. Hieno. Hyvin on puita tässä ja sandaali jäänyt. Kroksi. Kroksi jäänyt joltakin. Onko peräti aito? Kalja tällekin rutattu toi. Jonkun mikä kiila tää on? Tossa kiila. Vähän pientä tavaraa aina joitakin jää. Rinkasta valua. Siinä on roska. On se ihme homma, kun näitä telökkejä jää. Tipahtaa rinkasta tyhjiä telökkejä. Ei ole täysin näistä tullut vielä vastaan täällä. Kalja tölkkiä. Se on kato kerääntynyt roskat ja puut kerääntynyt kun tulva aikana. Tässäkin komea tasasta paikka, hyvää telttapaikkaa. Täällä hyvää näkee tässä. Me näkee mistä vaan valitut teltan. Voi takaisin vai tätä? Joo. Ja. Jos ei aloita kiertää Luirajärven kautta, niin tulee ainakin 40. Pakko tulla takaisin. Jos ei ui tuosta, tai kahlaa Suomujoen ylitty tuosta Snellmanin majan kohdalta. Siitähän ne on porukka mennyt, mutta siinä on vähän yli polven varmaan. En tiedä, kysy. Mitä te olette? Pikkukaloja tulee menee.
Suomujoen toisella puolella tässä on Snellmanin maja. Sehän mataa. Melkein saappaalle pääsee. Häh? Melkein saappaalle pääsee. Vaarmojahan lakki täynnä. Pikkusen paljon tässä lakissa. Lähdemme palaamaan takaisin Aittajärvelle ja 8,5 tänne matkaa ja samaa reittiä takaisin. Ihan mukava päiväreissu tulee. Varmoja ja välyttömästi tuossa. Seuraa nytkin meitä tänne. Kello on 7:15. Keitellään tässä vähän pottuja. Lähdetään häiretkelemään. Tuonne noin. Ukkonen pauhaa tuolla oikealla nyt. Mennään tätä purvaa myös päin. Käydään kattelemassa siltaa. Tästä tultiin viime kerralla. Noin siellä
lähtenyt kato puut pois ne tulvien. Ei tässä kyllä kukaan. Ne on tulvien ne puut, ne laittoi puut tuohon. Puron ylittäjä. Noin. Mutta eräjormat saattaa mennä täältäkin. Täällä on hyppys. Näkyy hyppys tokas. Nyt jos otan lipeää, niin YouTube katsoo on hauskaa. Eräjorma lentää Jordanin virtaan. Nyt on päiväretken aika taas tänä päivänä. Lähdetään tänään pois Aittajärveltä ja tultiin taas ton Suomijoen ylitte. Käydään tekemässä tämmönen pikkupäiväretki tuosta ensimmäisellä laavulle. Ei mikään pitkä matka. Vitosen suunta suurin piirtein tässä nyt päin. Mentiin väärää polkua siinä. Polku haarautui tuossa puoli kilometriä aikaisemmin kahteen ja valittiin tuo vasemman puolimmainen ja sitten se loppukin tuonne ylös. Ei tässä ole kuin pari sataa metriä tänne toiselle polulle, mikä jatkuu tänne. Thank you.
Mm-hmm.